Oli jo talvi, kun saattue lähti suorittamaan Elrondin antamaa tehtävää. Viikkokausia me vaelsimme läpi Paatsamalan. Pakenimme vihollista Morian kaivoksiin, jossa jouduimme örkkien hyökkäyksen uhriksi. Ei hätää, minä olen aivan kunnossa. Me kun luulimme, että sinä olet kuollut. En vielä. Mitrilpaita. Are. Siunattu Bilbo. Sydämeni iloitsee nähdessäni, että sinulla on moinen sotisopa. Älä riisu sitä edes nukkuessasi. Ei ole aikaa kummasteluun. Tiehenne joka sorkka. Odottakaa minua alhaalla. Jos minua ei kuulu, jatkakaa matkaa. Emme me voi jättää sinua yksin. Tee kuten sanoin. Miekoista ei nyt ole apua. Eteenpäin! Aragorn viimein johti meidät ulos Moriasta ja seisoimme avotaivaan alla ja tunsimme viileän tuulen kasvoillamme. Sai suru meidät valtaansa. Ei. Täällä emme voi viipyä. Hyvästi, Gandalf. Eikö minä sanonut sinulle, että jos kuljet Morian porteista, niin varo? Että sanani olivatkin niin todet. Mitä toivoa on meillä ilman sinua? Ikku pois! Vyöttäkää itsenne. Lorjeniin! Toivottavasti haltioiden hyvä voima suojelee meitä takaa uhkaavalta vaaralta. Mitä? Olemmeko matkalla Lorjeniin? Eikö muuta tietä ole? Ja mikä olisi se parempi tie, jota niin kovasti kaipaat? Selvä polku. Vie se sitten vaikka miekoista tehdyn aidan läpi. Gondorissa me olemme kuulleet puhuttavan tuosta vaarallisesta metsästä. Sanotaan, että harvat sinne menevät ja harvat ulos tulleista selvät vahingoittumattomina. Älä sano vahingoittumattomina. Jos sanot muuttumattomina, lausut kenties totuuden. Johda meitä sitten. Mutta vaara täällä uhkaa. Seis! Tervetuloa, Aragorn, Arathornin poika. Galadriel valtiatar. Monta vuotta on siitä, kun tulit tähän maahan. Ja ne
Ne vuodet lepäävät raskaina päälläsi. Mutta kerro minulle, missä on Gandalf Harmaa. Sillä suuri on haluni puhua jälleen hänen kanssaan. Oi murhetta. Gandalf Harmaa vajosi varjoon. Hän jäi Moriaan eikä päässyt pakoon. Tämä on huono uutinen. Pahin, mitä täällä on kerrottu moniin pitkiin vuosiin, jotka ovat olleet täynnä murheellisia tekoja. Valkoisen neuvoston kutsuin minä ensi kertaa koolle. Ja jolleivät suunnitelmani olisi rauenneet, olisi sitä hallinnut Gandalf Harmaa. Ja silloin kuka ties, kaikki olisi toisin. Mutta näinkin ollen on toivoa jäljellä. Tämä on Galadrielin peili. Olen pyytänyt teidät tänne, jotta voisitte katsoa siihen, jos tahdotte. Mitä nähdäksemme me katsomme? Ja mitä me näemme? Se näyttää menneitä asioita, jotka kuka ties tulevat. Mutta viisainkaan ei aina tiedä, mitä hänen näkemänsä on. Tahdotteko katsoa? Entä sinä? Etkö sanonutkin haluavasi nähdä haltijataikoja? Voisihan mä tietysti sinne vähän vaikka vilkasta. Niin, jos se vaan sopii teille, valtiota. Ruusa. Ruusa! Älä pelkää. Konnu saa tekeillä jotain konnuksi. Mä en voi jäädä tänne. Jos se mitä mä äsken näin pitää paikkansa, niin jonkun kyllä käy kalpat. Minun pitää mennä nyt kotiin. Et voi mennä kotiin yksin. Tahdotko sinä nyt katsoa, Frodo? Neuvotteko minua katsomaan? En ole neuvonantaja. Mutta kuitenkin minusta tuntuu, että sinussa on kylliksi viisautta ja rohkeutta. Tiedän, mitä näet viimeksi. Mutta älä luule, että tätä Lorienin maata säilytetään ja puolustetaan vihollista vastaan vain laulaen puiden alla. Te olette viisas. Ja peloton. Ja kaunis. Valtiotar Galadriel. Minä annan sormuksen teille. Se on minulle liian suuri. Silmäsi käyvät tarkoiksi, Frodo. Minä en kiellä, että sydämeni on
on suuresti himonnut pyytää sinulta sitä, mitä nyt minulle tarjoat. Monta pitkää vuotta minä olen pohtinut, mitä tekisin, jos suursormus joutuisi ulottuvilleni. Ja tässä nyt viimein ollaan. Sinä tarjoat sormusta minulle omasta vapaasta halustasi. Mustan ruhtinaan tilalle sinä asetat mustan kuningattaren. Enkä minä tule olemaan musta, vaan kaunis ja kauhea kuin aamu ja yö. Ihana kuin meri, aurinko ja vuorten lumi. Kaikki rakastavat minua ja joutuvat epätoivoon minun tähteni. Minä selviydyn koetuksesta. Minä vähenen. Minä menen länteen. Nyt teidän on lähdettävä. Minusta herra on kyllä oikeassa. Minusta teidän pitäisi ottaa sormus, te panisitte asiat kohdalleen. Panisin kyllä. Niin se alkaisi, mutta siihen se ei päättyisi. Ei, me emme puhu tästä asiasta enää. Tämän tahdon vielä sanoa teille. Tehtävänne lepää veitsenterällä. Vähän täytyy teidän joutua harhaan, kun se epäonnistuu. Kaikille tuhoksi. Kuitenkin on toivoa niin kauan, kun koko saattue on vailla vilppiä. Miksi tuli mukaan tätä tehtävää täyttämään? Minulla ei ollut aavistustakaan, missä suurin vaara piili. Kidutusta pimeässä minä pelkäsin, eikä se pidätellyt minua. Mutta en olisi lähtenyt, jos olisin tiennyt valon ja ilon vaarat. Nyt olen tässä erossa saanut pahimman haavani, vaikka minun pitäisi tänä yönä mennä mustan ruhtinaan luo. Voi Gimliä, Lordin poika. Oi Lorien jo talvisa, saa aikaa tuo. Lehdetön jokeen putoavat lehdet, joki virtaa pois. Kiireetön, oi Lorien, niin kauan jo tällä rannalla asustin ja solmin kruunuiksi häipyviksi kukat kultaisen Elanorin. Vaan vaikka laivoista laulaisin, mikä laiva milloinkaan, mikä laiva näin avan meren taa, minut tulisi noutamaan. No niin. Nyt on tullut se päivä. Ratkaisun päivä. Miten nyt käy saattuemme? Menemmekö me länteen Boromirin kanssa ja käymme Gondorin sotiin? Vai jatkammeko itään? Mordoriin, kohti varjoa ja pelkoa. Mitä tahansa teemmekin, se on tehtävä pian, sillä tämä seutu kuhisee örkkeen. Frodo, ratkaisu lienee sinun käsissäsi. Sinä olet neuvonpidon nimittämä vie ja oman tiesi voit valita vain sinä itse siinä asiassa. Minä en pysty sinua auttamaan. Se on sinun kohtalosi. Minä tiedän, että on kiire. Mutta en osaa kuitenkaan päättää. Antakaa minulle vielä 1 tunti. Hyvä on. Frodo Drogon poika. Sinä saat 1 tunnin.
Oletko varma, että et kärsi tarpeettomasti? Haluan auttaa sinua, etkö huolisi neuvoani? Luulen jo tietäväni, minkä neuvo minulle annat. Ja se tuntuisi viisaudelta, ellei sydämeni minua varoittaisi. Varoittaisi mistä? Varoittaisi luottamasta liiaksi ihmisen voimaan ja vilpittömyyteen. Ja kuitenkin on tuo voima kauan suojellut sinua kaukaisessa pikkumaailmassasi, vaikka et siitä tiennyt. Mutta toivoa ei ole. Niin kauan kuin sormus on olemassa. Sitä te jankutatte. Gandalf, Elrond ja koko joukko on opettanut sinut uskomaan noin. He voivat olla oikeassa, mitä heihin itsensä tulee nämä velot. Haltijat ja puolihaltijat, he saattaisivatkin joutua perikatoon. Puhdas sydämisiä ihmisiä ei voi turmella. Minä en himoitse velhoruhtinaiden valtaa, vaan voimaa puolustaa itseäni. Voimaa oikealle asialle ja katso. Hädässämme tuo kohtalo ilmoille mahtisormuksen on hulluutta olla käyttämättä sitä. Käyttämättä vihollisen voimaa häntä itseään vastaan. Mitä ei voisi sotauro tehdä tällä hetkellä? Miten minä karkoittaisinkaan Mordorin joukot? Miten kaikki miehet kokoontuisivat lippun ja luoja he käskevät sinun heittää sen menemään? Minä en sano tuhoamaan. Koska se voisi olla oikein, jos järki antaisi mitään toivoa sen onnistumisesta, mutta sitä se ei tee. Ainoa suunnitelma, jota meille tarjotaan, on se, että puolituinen kävelee sokeasti Mordoriin ja antaa viholliselle kaikki mahdollisuudet kaapata sormus itselleen hulluutta. Etkö antaisi minun edes kokeilla suunnitelmaani? Lainaa sormus minulle. En. Neuvonpito antoi sen minun vietäväkseni. Hölmö. Itsepäinen hölmö. Jos kellään kuolevaisilla on oikeus sormukseen, se on Gondorin ihmisillä, ei puolituisilla. Sinun se on vain onnettoman sattuman kautta. Se olisi voinut olla minun ja sen pitäisi olla minun. Voit panna syyt minun niskoilleni. Voit sanoa, että olin sinun liian vahva. Mä vein sen väkisin. Sillä minä olen sinulle liian vahva. Kurja huijari. Odota, kun saan sinut käsiini. Nyt ymmärrän. Sinä viet sormuksen Sauronille ja petät meidät kaikki. Kuolemaan ja pimeyteen minä kirvaan sinut ja kaikki puolituiset. Teen sen, mitä minun on tehtävä. Minä menen yksin. Mihin te olette menossa, herra? Mordoriinsa. Mordoriin. Saako minä tulla mukaan? Kaikista kirotuista kiusan kappaleista. Sinä Sam olet kyllä pahin. Kiitos, herra. Niin me lähdimme Frodon kanssa suorittamaan tehtävän viimeistä vaihetta yhdessä. Me nostimme taakat harteillemme ja lähdimme etsimään polkua, joka veisi meidät Emyn muilin harmaiden kukkuloiden yli alas varjon maahan. Sillä aikaa Boromir oli palannut muiden luo ja kertonut, että Frodo hävisi. Mitä minä olen sanonut? Mitä minä olen tehnyt? Hulluus otti minut valtaansa, mutta nyt se on poissa. Frodo, tule takaisin.
Syntyneessä kaauksessa Merri ja Pippin joutuivat törkkien vangeiksi. Ja kun Boromir ryntäsi auttamaan näitä, joutui hän örkkien nuolisateeseen ja sai katkeran lopun. Näin lähtee Boromir. Denetorin perillinen. Mene rauhassa. Tämä on surkea loppu. Saattu on hajalla. Minä olen epäonnistunut. Turhaan luotti Gandalf minuun. Minne menen minä nyt? Missä ovat Sormus ja sen viejä? Ja tornin vaiheilla kuullaan taas tylytoitotus torven sen. Mitä tietoja pohjoisesta ois sinä mahtava tuuli sait? Mitä Boromirista, urheasta hän kaukana on?